Tänään ei Bobcatiin sitten ehdi aloittelee tai jatkaa tätä hommaa sen verran tiedoksi, että onkin saatavilla semmoista letkua tuolla Motonetista, että voikin jättää tämän kulman pois, löytyy niin kuin sitä mutkallista letkua. Niin jää yksi turha liitos jää pois sitten. Enpä sitten kerinyt hakemaan, kun toi muutakin touhuu tuossa, mutta tänään ei tosiaan Bobcat-homma vielä edisty. Toisaalta tämähän nyt liittyy siihen, kun mä joudun niitä johtoja sitten veteleen sinne, niin kävin hakemassa sitten vihdoin tämänkin, kun mullahan on kolovi. Kolvi, minkä se joutuu. Tuolla. Tää Milwaukee. Eiku siis Ryobin kolvi nostin silloin. Tää on akkukäyttöinen, mutta tässä on siltikin tää johto, mikä on ärsyttävä. Ja sitten nytkin tämä on vähän, kun tallissa on 10 astetta lämmintä, niin tämä johto on jo vähän jäykkä. Tämä menee omassa hommassaan, mutta sitten kun haluaa täysin johtovapaa, niin Milwaukeelta nyt sitten löytyy semmoista. Ja se on tästä tuohon, ettei... Kolovia kyllä on jos monenlaista, mutta nyt kun mennään akkukäyttöisissä jo, niin tämä on ihan hyvä homma. Niin. Tuli tämäkin toteutettua nyt sitten. Tämä on myös semmoinen varmaan reilu vuosi sitten tätä. Tuli jo ensimmäisen kerran katseltua, että on tämmöistäkin olemassa. Siinä on kaksi kärkeä. Mitenkäs se vaihdetaan sinne? Jaa. Ei, kyllä toi täytyy ottaa vissiin tuosta. Noin. Sanottiin, että avaimeton kärjenvaihto. Kuumana tätä nyt ei varmaan oikein voi tehdä. Täytyykö tähän ostaa sitten? Mä en yhtään tiedä, kauan tää sitten kestää. Lämpöisenä. 400 astetta pitäisi tuo kärjen lämpötila olla ja että ihan aito kolvi. Tuossa on tuo luki 12 volttia 400 astetta. Ja M12 sarjaa. Mä en tiedä, onko M18 tätä laisinkaan. Tämä on kooltaan ja tänä kuun takiakin jo varmaan. Olikohan mulla sitä lämpömittarissa. En tiedä, pitäisikö sekin Milwaukeelta ostaa toi sen lämpötilan. Mittaus. Tämä on muuten saman värinen, mutta ei tämä ole Milwauke. Tämä on ollut joitakin vuosia kanssa, kunhan tänään. Kyllä siellä. 9,7 lämmintä tuo työpöydä. Väitettiin, että noin
puolessa minuutissa, niin lämpötila on se maksimi. Sitten tässä on tämä kaupan takia siinä vielä tämä kääntö. Tuosta vissiin. Joo. Tämähän on ihan ekstraa lisäksi. Voi olla, että näin päin on sitten aina parempi. Tuohon asentoon ja tuohon asentoon. Kolme asentoa. Aha, siinä on kans tuo mittari näkee. Se oli kai niin, että täyslämpö sitten, kun vihreä palaa koko ajan, vai miten se oli. Sitten kun sammuttaa, niin jää punainen valo palaa siitä varoituksena, että kärki on kuuma. Tässä on 2 amperitunnin akku. En mä nyt tarvitse aikaa ottaa, mutta nähdään se tuosta videoraidalta, kauan siinä sitten menee. Hetkinen. 18. No ei se nyt kyllä pidä paikkaansa. Osuuks tää nyt tuohon? Niin mä osuus siihen kohdalle. 30. Kyllä sitä kärveä tulee jo, että se kuumenee. Neljäkymmentä. Miksi toi on muuten kuumempi tuosta toi? Se on melkein 70. No ei tää kyllä puolessa minuutissa. Taakohan tää ihan oikein, kun toi on 70 astetta jo. En mä usko tuohon. Ja niin kuin se ei lämpenisi enää yhtään. Näyttääköhän tämä mittari enää oikein? Mutta en muista, miten se piti. Onko tämä akku noin tyhjä? Onkohan se siitä nyt kiinni? Kun vilkuttaa Kyllä se olisi pitänyt jo. Joo, nyt palaa toi punainen, koska se on niinku... Nyt palaa 2. Aha. Tämä mittaus oli kyllä nyt ihan... Miksi ei tämä näytä mitään
olikohan tuolla toista akkua, mikä olisi. Tämä mittaus ei kyllä nyt oikein toiminut. Pistetään sinne toi. Kyllähän siihen tietysti voi pistää tuon isonkin akku, ettei se siitä ole kiinni. Painomempi tietysti tulee, mutta... Joo, se oli vissiin jokseenkin tyhjä toi. Kai, en tiedä. Taas uudestaan. 60. Mä en tiedä, onko tää mittarin luottamista. Onkohan meillä tinaa, niin... Onhan meillä tinaa, mutta... Katsotaan. Toimiiko se? Tuosta tuo ei jäänyt löysälle tuo kärki sitten. Kyllä se sulaa. Joo. Mä en oikein usko tähän mittaukseen sitten. Että unohtakaa koko juttu. Kun tuo kärki pitäisi olla 400 asteen. Nyt jää se nopeus kyllä sitten toteamatta. Nyt se nyt on ihan sama, onko se minuutin vai kaksi. Käyttötarkoitus on se, ja kätevyys on se ykkösasia. Palakohan toi valu tuossa koko ajan, todennäköisesti. Sitten kun tätä kääntää tätä kärkeä, niin kuinka monta kertaa tulee sormensa poltettua siinä. Sitten tämä oikeastaan tämä akku on parempi siinä mielessä, että sen saa sitten pysyä pystyssä. Se voi jättää noinkin, jos jättää sen tuohon ja tuo johdon ja juu. Tämä on paljon fiksumpi kuin tuo Ryobin niin sanottu johdoton, mutta ei johdoton. Tämä on aidosti johdoton. Joo. Eikä nyt kun sen sammuttaa, niin jää tuo punainen palaa varoituksena siitä, että se on kuuma. Tuokin valo palaa vielä. No nyt se on. Joo. Sitten olisi... Eikö tämä mitään muuta? Ohjeet. Täytyy varmaan tämäkin ostaa Milwaukeelta tämä. Vähän luotettavampi. Tuo on niin kuin uskottavasti 10 astetta toi pöydän lämpötila. Tuo ei nyt oikein näyttänyt. Totuutta enää toimimaan. Tämä ennenkin vähän epäilyttänyt, kun halpisjuttujahan tämä on. Varmaan syytä ostaa luotettava. Alkaa tätä milivaukeita oli jo niin paljon, että täytyy se oma kärry niille kohta hommata. Milivaukeen kärryä kattelin, on niin jo järkyttävän kalliita, että täytyykö vaan ostaa. Muuten vaan punainen kärry. Mitäs mun pitikä? Niin, sitten on ekstranaka tää homman päälle, niin täällä alkaa taas tätä tavaraa olemaan, niin sitten kohta siivota.
katsotaan tämäkin. Tuossa kun tuon mokkulaliittymän tuolle niin kotikäyttöön vaihdon silloin, niin en sitten vielä samalla ostanut sitä verkon laajennussysteemiä ja vaikutti siltä, että se toimii, niin nyt mä sitten hommasin nämäkin. Elikkä on nämä saa laajennettua tämän verkon tänne tuonne tuolla talossa ensin sisällä toiseen päähän ja siitä sitten vielä tänne verstaalle toinen. Tämä on sitä mesh-verkkoa, niin näillä saa sitten laajennettua se langattomaksi kokonaan tänne. Eilen mä saan noita kameroita siihen verkkoon yhdistettyä ja tänään sitten laajennetaan siis verkko tuolla sisälläkin vähän laajemmaksi. Niin semmoiset siinä sitten vielä. Näitä mulla on jo yksi siellä, mutta nyt tuli kaksi lisää. Joo. Tänään ei tosiaan sitten Popcat ei vielä ehdi tekemään mitään. Penkin eilen otin pois siitä, mutta siellä ei ollut tuota aukkoa tuossa. Muistin väärin, että kyllä se hytti täytyy kallistaa sitten. Mutta en mä tänään enää kun saunaa lämmittää ja tehdä toi sisäverkko täällä sitten valmiiksi. Joo. Mä en tiedä, laitaanko mä tuohon loppuun vielä. Mä kissa katteli tänään, tuossa kahvia juotiin, niin katteli telekkaria, sieltä tuli luontoeläimiä, niin se katteli niitä tarkkaan. Mä en tiedä, laitaanko mä sen nähdä loppuun vai teinkö mä sitä oman lyhyen pätkän.